on 10. päivää boys and girls ja kaikki muutkin. Ja tosiaan Little Nightmares 2. Mä oon kuvannut yhden demon, mutta tää on toinen demo. Eli kyllä vois saa demo kakkosen. Joten, ledunis! Tämä on tosiaan demo 2. Mä laitan sitä ekasta versiosta linkin tonne videon alle. Jos ette ole kattonut, niin menkää kattoon. Ledunis! Millainen voi olla tää demo 2? Mitä? Oi, eikö tänhän nimi ole joku mono tai joku vastaava teidän mukaan? Okei. Okay. Oi. Ai mä voin, wow. Täällä on paljon TV:itä. Siis mitä pitkälle tuonne kauas mä pääsen? Mun pitää tehdä? Eli mä avaan tän häkin ja menen kenties tänne, okei? Okay. Onko se niinku tunneli vai? Ah, se on tunneli. Eli mä en tiedä minne mä oon menossa. Mä oon jossain metikössä matkalla, en tiedä minne. Mä haluan heittää tota. Hubla! Okei. Okay. En mä tiedä. Ehkä jatketaan vaan matkaa. I don't know. Et herää sieltä, pussukka. Mä tiedän, että toi on ansa, mut mä haluan koittaa. Mä törmään siihen. Mä en kuollut. Okei. Mä ymmärsin. Mä haluaisin vaan koittaa, mun on ihan pakko vaan koittaa. Mä tiesin, että se on ansa, niin kuin mä sanoin, mutta mun on pakko koittaa. Mä lyön veto, niin pian tänne tulee joku, jota pitää vältellä. Tää on ollut liian rauhallista. Okei. Liian rauhallista. Run for your life! Run! Kuolinks mä? Mä taisin kuolla. Eikä, mä kuolin. Juokse, you can do it, juokse! Jee, mä jäin eloon! Jee! Ei pitää juosta mahdollisimman tällä reunalla, niin sä et kuole. Täällä on taas ansa. Mitä heittää kenkä? Okei. I get it. Mitä heittää kenkä sinne ansa? Lupla! No! Hehehe. It's a minun kiinni. You stupid. Pitääks mun ottaa mestar... mun pitää ottaa tää tikku täältä, koska... koska tuossa on karhurauta, jonka ohi mä en pääse. Hyblää! Ui, kamala! Mä melkein kuolin sille, vaikka mä pamautin sen risulla. Mulla on semmonen kutina, että täällä on karhurautoja piilossa. Mähän sanoin, että täällä on karhurautoja piilossa. Toski oli yksi, mä melkein astuin siihen. Me mennään jonkun taloon. Why? No pian se selviää, kuka täällä on. Hello. I'm here. Minä olen nyt täällä. Mä heitän pulloja, että mä tiedän, kuka täällä asuu. Mä heitin pullon. Kuka asuu täällä? Okei, nobody's home. Hello. Mä menen katsoa, mitä täällä on. Okei, tää on valtava talo. Ehkä mä menen... mä en tiedä, minne mä haluan mennä. Mä haluan mennä tänne. Tää talo on aivan jäätävä iso. Mennäänpäs tänne katsoa, mitä... Okei, mä en halua tulla sinne. Bye. No niin, mä tuun. I coming. Okei. Siellä on joku. Hello. Mennään katsoa, mitä täällä on. Hello. Ai, siellä on kirves. Okei. Noni. I take this. Shhh. Älä tee tuosta meteliä. Minä tulen. It's Johnny. Älä pelkää mua. Mä tulin pelastamaan sut. Kuka ikinä oletkaan. Hello. Kattokaa nyt, miten se on se. Tule. Pst. Kukakohan toi on? What's happening? He koskettavat. Mitä? Okei, toi oli törkeää. Eli minne me nyt mennään? Me seurataan tuo tyyppi. Voinko soittaa tätä? Please. No, otetaan tää mukaan, se varmaan haluaa nähdä tän. Hei tyyppi, se on tosi kauniin kuulosta, olisit voinut jatkaa sitä soittamista. Miksi sun pitää juosta mua pakoon? Okei, älä nyt sano, että sä menet sinne kauheeseen huoneeseen, please. Miten sait tän oven auki? Oh my god, anteeksi niin mitä? Hello? Mitä? Toi näyttää tosi... Okei, mitä? Herätettiinkö me joku? Onko se nyt kaikki okei? Tosi sä oot tosi epäkohtelias mua kohtaan. Joo, mä tuun. Ota kiinni mun varpaistani. Okei, nyt me mennään vintille. Ei niinku yhtään enempää. Hei tyypit, me kuollaan. Tuu ylös.
Joku heräs! Tuun äkkiä ylös, joku heräs. Me herätettiin joku. Noni, auta minuu! Haba haba jut jut! Toivottavasti kukaan ei tuu tuolta. Jos joku tulee tuolta, mä rupeen kiljumaan. Siis mä en kestä. Jos tulee seurauskenejä, niin mä en kestä. Okei, mä saan... Mitä? Okei. Mä päätin niinku katkaista jalkanikin tässä. Tuuks alas? Mä katkon täällä jalkojani ja sä niinku tuut tolleen rauhallisesti. Tule nyt vähän nopeammin. Okei, nyt me avataan ovi. Mennäänkö me just kohti sitä tyyppiä, jota... Okei, päästiin ulos! Tyyppi, me päästiin ulos! Okei, joku on tullut sisälle. Voiks mä ottaa sua kädestä kiinni? Kattokaa, mä vien sitä taas kädestä kiinni. Come with me, my Fredo. Come with me. Mitä me tehdään? Okei, me löydettiin Me löydettiin itse ilkimys, joka nylkee jotain... Toivon mukaan eläintä ihmisen sijaan. Täällä ei mennä hänen ohitsensa. Nää. Tyypit, mua vähän niinku... pitäis me avata tää ovi oikeesti? Mitä tuossa pitää tehdä? Okei, me työnnetään tätä. Jaa. Okei, kiva, me herätettiin hänet. Nouska ylös! Mä kuolin. Kiva. Okei, mä juoksin jo täällä. Minun asui! Okei. Hänellä menee hetki, että hän lataa. Okei, hän lataa taas. Mä en tiedä, pitääkö tää pysähtyä. Mä pysyn paremmin elossa, kun mä pysähdyn. I don't like this. What is that, boys and girls? Ole ihan hiljaa. Me ei olla täällä. Toi tyyppi on tosi pelottavaa. Noi äänet ja kaikki. Oh my god. Toivottavasti tää tallensi, koska mä yhtään katsoin Älä nyt rupea kävelemään siellä. Tyypit, pysykää. Mitä? Ai, meidän pitää liikkua. Okei, kiva. Okei, tää peli tallensi. Mä en tiedä mitä ajatella. Mä en tykkää tästä. Tää on tahdistavaa. Älä liiku. Älä missään nimessä liiku, my Fredo. Okei, mä pysyn paikallani. I don't like this. Tää on tosi ahdistavaa. Mä jännitän jokaista mun lihastani ja mä tuun katumaan tätä, koska tää on tosi ui. Okei, I don't like this. Mä en niinku tiedä mitä ajatella siitä, että meidän pitäisi päästä tonne koloon. Okei, se valottaa tossa noin. Okei. Toi oli ahdistavaa, mua ei seuraa, että mä kuolen. Mutta thank for your playing, kyllä vain. Minkä takia tossa kuvassa näyttää siksiltä ja mulla se oli joku villapaita hemmo? Mut joo, tää tosiaan tulee ensi vuonna julki ja tässä on demo 2. Perfecto, I love it, I like it. Paitsi tosta vihollisesta mä en oikein tykkää. No mistä vihollisesta mä tykkäisin? Kaikki on ahdistavia, ne kädet on kaikista pahin. Mut joo, kertokaa teidän mielipiteitä ja tää demo on kaikille julki. Se edellinen ei ollut, mutta tämä on kaikille. Muistakaa painaa moti, laittaa tilasta päälle ja kelloa päälle ja tältä räsois. Moikka!